148 katsojaa, vaikka mitään ei tapahdu. Ihan nyt siistiä. Nyt pääset kuulemaan jännittävä tarina Mario-veljeksistä. Joo. Noniin. Sit meni. Tää sitten täältä mitä se ensi... Nyt. Ja nyt lähti sitten DuckTales 2 käyntiin. Joo, täällä lisää täällä viestejä niin... Miten se ensi vuonna rikkoisi nuorimman pelimaraton osallistujan tittelin? Mitäs siellä nyt on nuorin? No mitä on nuori tällä hetkellä vieläkin? Vai olenko jo? 94. Voi hyvinkin olla. Kauanko meillä on Jankko arvioitu peliaika? Alle puoli tuntia, oisko? Riippuu vähän. Et rollaako bossi, yksi bossi vai ei. Sitten jatketaan. Täällä on... Mullakin oli He-Man äänikasetti ja siellähän on ilmeisesti puhuttu ympäri tätä. Täällä on Robin Hoodia mainittu ja He-Mania ja sun muuta. Mut joo, itse muistan elävästi tosiaan mulla oli vaan näitä joistain näistä tämmöistä kirjatyylisistä jutusta oli vaan se pelkkä äänikasetti. Ei mitään niinku... Ei ollut sitä niinku itse sitä kirjaa. Mulla ei noittua, mulla on ollut pirussa niitä taskukirjoja ja kaikkea muuta. Joo. On vieläkin osa. Nonni. Onko vielä ihan niitä vanhan koulukunnan niitä, missä on aika pelkistettyjä ne kannat? Ei, missä ne on? Mulla on varmaan jossain 850 eteenpäin. Joo. Niitä, ne oli suhteellisen uusia. Ne on vanhempien varastossa ja mulla on itselläni vaan kanssa nää Don Rosan koodit. Justiis. Don Rosa oli kyllä aika kovis. Se oli joo. Harmi ettei se tee enää. Ei, kun toi Disney kusi sitä niukoa. Niinkö? Mä en oo siitä kuullut. No siis no käytännössä oli se, että no ensinnäkään se ei saa mitään provikkaa niistä, mitä me niin pyydään. Se on saanut sivumäärällisen palkkion niistä. Just. Ja sit sit tavallaan niin, sit tuli pitkä juttu jossain vaiheessa. Käytännössä niinku niitä sen sarjoja, niin niitä painettiin ihan miten sattuu, niin surkeilla värjäyksillä. Ja No Suomessa ainakin tapahtui sitä, voin allekirjoittaa sen. sen. Ja sit se lopulta teki sen, että se Nio ja sit niinku kaikki taas oheistuotettu kalenteri ja muuta myyntiin ilmaissoittana korvauksia. Ja niinku, no sit se tuli, ne meni näkökans osittain, että sillä ajoitti kans sen, että... Joo, ja täällä tuli... Nyt käynyt juttelemaan. Ei mitään juttelu. Juttutuokio. Niin. Ja täällä tulee chatissa, että Don Rosa ei tee enää, koska sillä meni näkö niin huonoksi. Joo, mut... Kyllä sekin varmaan... Se oli iso syy, mutta se sanoi, että mä oon lukenut sen jutun, mikä kirjoitti. Että se olisi periaatteessa voinut jatkaa, tai se olisi voinut vaikka käsikirjoittaa ne. Mutta se oli niin kyrsiintynyt siihen tititykseen, niin se ei enää halua tapella sen. Joo, ja täällä tosiaan... Disney on kyllä aika semmonen iso yhtiö, mitä vastaa tapella sitten, että jos... Joo, ja täällä tosiaan tuo Joonas Juttu, joka sanoi, että oli siis mahdollisesti rikkomassa tätä ennätystä nuorimmasta pelimaraton osallistujasta. Hän sanoi, että olen melkein 16 ja olen melkein 16 ja osaan pelata kunnolla melkein mitään vaan tasoluokkapeliä. Oo. Siitä on hyvä lähteä treenaamaan sitten jotain. Joo, mutta niin. Ei vaan, että kun täällä alkoholikin virtaa, niin sitä vähän niin... Eihän taakko Mad Crockia. Kauanko on tässä niinku personal best? Mikä on? Oi, tässä on hieno biisi. En kyllä tiedä. Varmaan joku alle puoli tuntia se on, kun en oo kertaakaan pelannut tätä vähän niinku sulla on se Zelda, että et oo kertaakaan, ei pysty katsella muualle. Raputunia yllättää. Niin, että en oo kertaakaan tätä alusta loppuun pelannut reeni aikana, kun tyttäreni aina keskeyttänyt runin. Kuuluu. Kyllä.
Mutta tuosta äänestä ei vielä tiedä, että on se vaimo vai tytär. Mutta jossain siinä korvilla se on puolen tunnin siis. Joo. Ja tän jälkeen meillä on sitten Shadow Warriors, a.k.a. Ninja. Se on kyllä. Se on nähtävä. Herra jesta, 150! Aivan käsittämätön. Aika hyvä. Käsittämätön Eli määrä. 152, että nyt ollaan melkein jo Pokemonia luvussa. Alkuperäisessä 151. Niin mä, että miten sä saat 152 Pokemonin kesti vähän aikaa. Niin. Tuolla ylitettiin jo se. Kaikesta saa Pokemonin. Kaikesta saa Pokemonin. Tarpeeksi. Heittää tarpeeksi kovaa pallolla, niin... Nyt on taas Pokemonia tulos. E3 oli. Niin, tuollahan tosiaan Pokemon Go! Kommenteissa on paljon just juttua täällä. Tai ilmeisesti niin on aikamoista piikittelyä tän Super Standard Bladein ja Joonas Juun välillä. Jonkin se piikittelyä, mutta... Silleen... Hoo! Onko tuo se paras? On varmaan joo. Yksi ainoasta Pokemonista, minkä tietää. Eikö se on... Eikö paras ole se rapu? Ei kun se on se, jolla on sienet selässä. Tai paras? Niin. Mutta onko se rapu, jolla on sienet? Niin, rapu, jolla on sienet selässä. Eiku joo. Niin se taitaa olla jo. Niin. On se. Oikein Pokemon-asiantuntija. Joo. Pistäkää vaan Pokemonit päälle, niin kyllä me tullaan kertoa mikä homman nimi. Voi pojat, noi ravut tulee sitten koitumaan ainakin omaksi kohtaloksi omalla tavallaan. Sitten tässä Sonic 2 runissa ja tosiaan siellä kysyttiin aiemmin, että tuleeko mä vetämään Sonic 2 sillä tavalla, että mä pelaan kaikki Chaos Emeraldit, niin en tule. Valitettavasti kyseinen haaste on minulle aivan liian mahdoton, niin ajattelen, että hei... Mikään ei ole treenaa vaan. Siis mä voin sanoa... No on se tietenkin nyt, jos et sä oot treenannut, niin... Siis mä voin sanoa siinä, että että ne vitun bonuskentät on ihan vitun perseestä, niin mien halua hajottaa päätäni niitten kanssa. Ne on kyllä hienoja ne Sonicissa ne bonuskentät, kun ne pääsi. Halppaimpi kenttiä sun muuta. Ja tässä on se mielenkiintoista, että tässä on samana yksi kokonainen rivi niin gamebery.net-paitaisi. On kyllä hieno paita. Sitä ei saa enää mistään. Joo, ei saa. Kulia meni. Rare. Onko kukaan... Kato, mikä siellä? Joroisten Sonni. Joroisten Sonni. Joo, Joroisten Sonni. Naiset oottaa jo. Sillä meillä on niin paljon striimissä, kun siellä porukkaa oottaa. Ei se minulla oo. Nyt irtos. Onko niin sanotusti sokkaa irti? Sokkaa irti. Ei se uskalla hirveä. Nyt oli jo niin kuuma. No ei ole. Se on heti kun porukka vähän kaikkos, niin... Lähtikö ne saunoon vai mihin ne? Ei kyllä on tosi lihaa. Siinä on varjopelin varalla. Varjopelin varalla. Hirveä lagi tulee kyllä, kun on tätä timanttia. Rippis vähän minua. Ei se haittaa, kun mieskin on jo. Sivuluisu. Monaiskenttä. Kolmas. Joo. Sulla ei nyt voi jäänyt P-Mario-kartti. Flojian. Mitä? Kato. P-Mario-kartti. Super Mario-karttiin. Ei tässä vaiheessa osaa vielä sanoa. Se on hallitusneuvottelut ennen sitä. Näin se on. Ei oo hallitus. Neuvottelut käytiin viime vuonna. Riippuu hyvinkin siitä, että missä päästä asutaan siihen. No, Eikä se aina. on yksi. Ainahan sitä junaa tuo. Mikkelistä päästä meidän kyllä. Niin jo. Tällä junalla. Kätevästi kato Espoosta Mikkeli junalla, siitähän menee suoraan junalla. Tärähti oikein kunnolla vai? Näköjään nostettiin ilmeisesti tämä Saari. Atlantin kadonnut saari. Vaajilla on saari, se Jumaa saari on. Sisällä on saari. Tässä pitää vaan muistaa, ettei paina Aata, ettei toi vie sua pois toi. Reilut rollit. Niin kuin ykkösessäkin, että Niin jo.
siis vaistomaisesti ränkkää Aata silleen, että joo, pääsisinkö eteenpäin tästä keskustelusta. Niin. Täällä on... joo, kyllähän tuolla ilmeisesti en tiedä onko taustalla vai missä, niin Atomikorppi on kyllä paikan päällä. Täällä ollaan. Ei se oo kovin kaukana. Joo. Ei, Thunderblade on kysellä. Vielä tänään Altered Beast ja yöllä sitten Revenge of the Shinobi tiedossa. Shinobi. On tämäkin perhana työmaa, mitä huitoa, mitä palloja. No älä vähän. Olisiko saanut pikkusen hittaamaan vielä tästä animaatiosta? Niin, mutta tää on vielä palliversio. Palli. Mut joo, ei pitäisi olla ainakaan tämän kameran mikään kovin rakeinen, kun niin kyseessä on, onko HD-kamera? No en tiedä, onko kui HD. Mutta olisi vaan ihan parempi, vaan ettei nää hirviän tarkkaan. Tuolla chatissa Siemen maratoni. Se olisi kova. Atomikorppi ensi vuonna. Siemen maraton. 3 tunnin Siemen speedrun. Niin. Hoitelee sitä mikä hemmetin Metusalem, se nyt onkaan. Leonard Nimoyn ääni näyttelemä vielä. Se on kyllä mystinen peli. Joo, on kyllä. Tamagotchi, missä ruokki... tai... mikä... kalamies. Mikä ihmis. Se oli kyllä mystinen. Mä muistan, että mä ekaa kerran näin joku YouTube-video, missä sitä Siemeniä pelattu. Mutta mä oikeesti, että mitä helvettiä. Onko tää todellista? Ja sitten täällä on tällä kommenteissa, että täällä odotellaan Super Mario Maker Kimaraa. Aika hienosti. Suoraan. Ja rahat meni. Rip-rahat. Joo. Sinne päätit loikata. Aina aikaisemmin tuli ostettua se Nyt ei tarvi miettiä, mihin käyttää rahat. Kassakaappi, millä saatan säästettyä nuo rahat silleen, että jos kuolee, niin sitten ei menetä niitä, mutta nyt itse varmaan sitten jätin sen ottamatta. Niin. Eihän sitä kartaa. Eli tulee bad ending vai? Ei. Meni vaan, tossakin oli jo yksi semmonen ylimääräinen 1 000 000 naarre, minkä otin tosta mukaan, niin sinne meni 1 000 000. Onneksi tästä saa 1 000 000. No ei se oo köyhälle Niin. Tästä saa onneksi 1 000 000 tästä Tästä saa toisen 1 000 000. Joo. Minkä voi menettää sitten taas. Sitten täällä Infant Queen Bee on että sain painajaisia siitä merimiehestä. Se on moni nainen on saanut painaisia merimiehistä. Eikö uskalla mennä lyö? Tää on trollibossi, tää tiputtaa... Tää on se trollibossi. Ja on se viimeinenkin aika trolli, koska se joskus tekee sen animaation, että siihen ei, sen päälle ei voi hypätä. Kirsikkakärpäinen vai mikä ne joskus. Mikä hemmetin kirsikkakärpäinen? Ei ole banaanikärpäinen. Kirsikkasääsken. Kirsisääsken. Joo. Mutta näitä kromosomihyttysiä. Ne tuli Iistä mukaan. Jani mukana tuli semmoinen 1,5 tusinaa. Oli aivan hulluna autossa, kun kävi Iissä mukaan. Oi, menihän se hienosti läpi. Aivan. No sieltä tuli pyöreä summa. Massikeisari. Suomen massikeisari ei huuta ei kyllä kauhean iso totaali tuu olemaan, kun joka kerta pitää tuhlata tänne kauppaan aina. On niin painosanalla pitää tuhlata. epä itse varma, että ei luota itteensä, pitää ostaa noin ylimääräiset hiparitkin sitten. Kysytääs näin, tässä on nyt meillä on hyvin paljon hyvin paljon retropelikeräilijöitä tässä ympärillä, niin mitä te olette mieltä? Onko teidän mielestä tää harrastus niinku vaikeutunut vuosien aikana? Ei, vaatii vaan enemmän rahaa. Niin. Siinä mielessä on. Ja että onko niinku tavallisista, jotka ei siis yleensä harrastaa, niin tai jotka niinku harrastaa tätä niinku hankintaa ja myymistä, niin onko niistä ihmistä tullut sitten liian hintatietoisia? Että kun esimerkiksi vaikka kirpputoreilla käypii, niin... No valitettavasti aika harvoin tulee kyllä vastaan. Niin, mä en tiedä, onko se enää hintatietoa, että jos siellä on NES-peli, sanotaan nyt vaikka Super Mario Bros. 50 myynnissä. No niin. Vai onko se vaan ihan yleistä sekaavuutta? Että on alettu kattoo vissiin Suomen huutokappaleita. Joo, siellä on Donkey Kong menee. Donkey Kong. Donkey Kong 150.
Joo, joku oli... Luusena. Mä muistan, mä jonkun jakson huutokauppakeisasta katsoin. Joku oli laittanut jonkun tommosen, siis oli joku simppeli tommonen elektroniikkapeli, niin 40 sai myytyä. Joku Tiger. Ei ollut Tigeri, että ihan tavallista. Mutta se on kyllä käsittämätöntä, että kuinka silloin kun itse ollut pieni, niin ne semmoisetkin elektroniikkapelit, niin aivan mahtavia. Eihän ne vieläkin, jos ei ole nähnyt muita. No niin, sepä just. Mutta valitettavasti tässä on tullut paljon parempaakin peliä nähty. Sitten täällä kysytään, että missä Retkua ei kyllä... Varmaan kämpillä veikkaisin. Retkua ei Niin, tosiaan Nesäkuuta varmaan siellä striimailee. saada paikalle. Ensi vuonna. Ei sitä saa nähdä mitä retkuja tuolta löytyy sunnuntaina. Niin. Tarjoita valvottu. Hei, on meillä Sir Patteri täällä vielä. Ei se on lähtenyt jonnekin. Se on varmaan tullut mukana. Sir Patteri. Onpa Visto ääni tuossa pehti. Oh. Kauhean monessa muussa Nessipelissä ei oo tuota efektiä. Luoja kiitos. Luoja kiitos. 15 minuuttia jo pelaa. Oho. Ja sä oot kuitenkin kerran heittänyt jo 1 000 000 menemään. Niin. On pitkä. Kyllä sitä kerkeä nopeaa tuhlata. Se on kyllä hyvä näissä Nessipeleissä, että vaikka ne ei aluksi käynnistyiskään, niin kyllä se sitä aina lopuksi käynnistyy. Niin jos tämä otan vaikka milloin klitsaa. Niin. Mä veikkaan, että se Kimmola siinä viimeisessä bossissa on. Silleen... Ainakin pääsee. Se on kyllä kauhia se viimeinen bossi. Mä ymmärrän miten niitä voi väistellä niitä tulipalloja ja se on vasta sen eka formi. Ei, se on tota. Ai on. Siis Siitä Missä on- se heiluu sillä se tavalla? eka ampuu niitä palloja. Okei. No se missä ne just hakeutuu ne pallot silleen. No, se on tota. Ja se koippaa seinän kiinni ja pitää tiukkaa kiinni. Onko näin? No eihän se ainakaan lennä mihinkään se ukko. Sitten täällä on kommentteja, että no niin, otetaan suusyritys. Ehdin just istahtaa katsomaan striimiä, kun puhelin soi. Jousoo, mä voin sanoa, että sympatisoin. Onko se Jousou 87? Kyllä. Yksi uskollisimmista katsojista tuolla YouTuben puolella. Hienoa. Oikein suuri kiitos näistä Terve- vuosista. Tervetuloa striimiin. Ja mä en muista milloinkaan mä floijaan sinunkin kanavan terveistä. Taisi olla just silloin niin aikaan, kun mä äkkäsin sut vissiin jostain Retku-videon kommenteista. Olikohan just Captain Planet. Joo, se oli kyllä aika härskiä mainontaa. Täytyy kyllä pahoitella näin jälkeenpäin. Joo. Että Mä kävin sit tsekkaan, että sitten oikein tää vaikuttaa asiaan jampalta, että katsotaan vähän. No kyllä ne ensimmäiset videot ei kyllä... Laatu ei päätä huimannut. No niin, mikä numeropeli täällä? Just se. Onko tässä aina sama? Oh. Miksi? Se on tylsä. Se on, kato, jos yrittää nopeasti pelata, niin sit se pitää vaan muistaa. Täällä kysytään, että kuka toi Sinipaitanen on? Siksakki, joo. Siksakki. Huomenna pelaan Probotectia nyt. Hieno. Ensimmäiset. Ja- Onhan niitä muitakin, mutta no Ja jenkissä. täällä Ensimmäiset 2 propoa. Joo, ja täällä Ei ne ole propoja enää. Master of the Jenkki. Universe kysyy, että onko maratonissakin se äitihahmo lainausmerkeissä, joka tulee kokeilemaan esimuuntajaa ja tokaisee muuntaja alkaa olla tosi kuuma. Menkäähän pojat ulos leikkimään vähäksi aikaa. Jos on, niin se äiti ajetaan pihalle. No sit täällä vaan todettu, että olisiko se tuo hallitus sitten. Niin. Statuksen paljon pelkäämä hallitus. Tää on muuten se, sit kun löytää ne kaikki kartanpalat, niin tää kenttä aukeaa siinä vaiheessa. Että muuten ei tänne pääse. Ja Ritsa Murski näyttää olevan paikalla. Oi Ritsa Murssikin, tervetuloa. Tai siis kaikille muillekin tervetuloa. Tornio edustaa. Tornedalen. Hornidalen. Tuli liian ruottalaisesti. Vittu oli liian ruottalaista. Tajusin, että vittu se tuli liian ruottalaista. Paljon Torniossa on ruotsalaisia tai ruotsinkielisiä kansalaisia? En minä koskaan. Ruotsinkielisiä. En ole ikinä laskenut. Itsekin kyllä sillä monesti käy. Eihän sillä siis hirveesti. Hapitsulaan kaikki puhuu about suomea. Minkä takia Torniossa pitäisi puhua ruotsia? Mä en valitettavasti ihan kaikkia noista naamoista muista.
vielä kun on jotkut meidän tapaa ensimmäistä kertaa, niin nimet ei vastaan, mutta voidaan pitää nimenhuuto. Aloitetaan tästä Atomikortista. Rosvo. Tää on Igor. Igor! Sitten tulee muttunetaan koulusta. Juu, sitten tuolla kehitystä on täällä. Jorrostonni lähti. Jorrostonni lähti. Se lähti tekemään uutta hallitussuunnitelmaa. 4-vuotissuunnitelmaa. Oliko siellä takana vielä? Ei ilmeisesti. Nyt tuolla on tuolla keittiössä porukkaa vielä. Lähdepä sinne kyselemään. Joo. Iso vinainen. No niin. Aha, siellä on karhu jo kaadettu. Siellä oli kuka? Minä en muista nimiä. Kehto. Hieno. Tosiaan kun yritän pitää tässä nimeä huutaa niin sen takia, että kato, alkaa porukka 20 minuuttia mennä. Tulee kiire. Jaha, löytyykö sieltä lasinen kaveri? Lasinen lapsuus. Miten sanotaan ruotsiksi vittu? Fitta! Osimoilleen. Fittan! Osimoille. Ei tarvi kun kattoo vähän PewDiePien jotain. Sieltä tulee kaikki ruottalaiset kirjosanat. Niin, Ei oo onneksi saattanut kattoo yhtäkään. Voi Eikö yhtäkään oo tullut? Oho! Hyvin selvitty kyllä. Se ei ollut ihan vahingossa. En mäkään kyllä monta. Se on ollut selvä missi. No siis, Nokia-missio. itse olen ainoa setti, mitä mä olen kattonut, niin PewDiePieltä on ollut toi South Park The Stick of Truth. Ja se kyllä just siihen aikaan, kun se julkaistiin, niin mä ajattelin, että on hyvä ottaa vähän esimakua sitä pelistä ja tietää millaiset kontrollit siinä on. Ei ikinä saa katsoa peleistä etukäteen, jos oot tätäkin peliä. Tai siis mä en katso. No siis mä oon ite ostanut sen kato just Menee fiilis silloin ennakkoon, niin Se on vähän niinku joku emäntäkin, mietipä nyt, jos sä kysyt jotain Kaverilta, kaverilta, että oliko se hyvä, että mä ajattelin itsekään. Se on vähän huono. Ja sit täällä No, mitäs täällä on? Et olisi kertonut, Jeffre. Mitä en olisi kertonut? Niin, nyt tuli liikaa sanoa. Se on tympiä, kun itsekään muista mitä on sanonut. Se on vähän niinku perussu. PewDiePie, kun kävisi heittämässä hostit kanavalle, niin kyllä muuttuisi äänikellossa. Terveisin Tomstoi. Ei kyllä, siis mä oon muutaman videon kattonut, eikä siinä, mutta... Joo, Raine 666 on paikalla. Tietenkin, sehän on ollut, Rainehan on ollut pitkään. Se oli viime vuonna, se on ollut koko vuoden oottanut. Täällä on häneltä kommentti. Itse asiassa se on joulukuun 6. South Park Fractured But Whole. niin. Tulee uusi. Odotan innolla. Odotan erittäin. Mä en oo pelannut edeltävääkään vielä. Mikä se oli se South Park-peli, mikä oli Pleikka 1, missä pystyi kusseen lumipalloja heittää? Joo, siis se on South Park. Ihan vaan South Park. Ihan vaan South Park. Huono peli kyllä. Se oli kyllä hieno peli. Siis miten voi olla huono peli, jos sinä saat kustaa lumipalloa ja heittää kusisella lumipalloa kalkkunaan? Niin. Jaa. Siinä on niinku jotkut mennyt oikein siinä pelissä. Statuksella saattais muuttua ääni kellossa, jos PewDiePie olisi heittämässä hostit kanavalla. Se ei vaan tiedä varmaan kuka se on. Kohta. Se ei tiedä kuka on Saravon Pekkakaan. Se ei tiedä kuka on Jari Litmanenkaan. Voi. Kyllä siinä oli hieno aamulla niin hajota siihen biisiin kyllä. Saravon Pekka. No me voin kuvitella, kyllä säkin varmaan hajoisit siihen meikäläisen herätysään niinku kuuluu sen. Eli tosiaan kun... Kato, se on elastinen kaveri. Missä on iso H? Niin. Tää on se toinen trollibossi. Nyt se ei trollannut. Se joskus pistää tän käden tonne kattoon niin kesken sun hypyyn ja sit tulee damitsi. Just noin. Mistä se potkii? Se ei sentään lennä. Se ei vittu lennä. Niin, se on positiivista. Kyllä tuo melkein lentämistä. No niin, nyt tulee kuolema. Se on... Ei voi kuolla. Voi. Sen takia mä otan aina ton 5. hiparin mukaan, että jos toi trollaa toi bossi. Se on iso ja se vittu lentää. Terveisin minä viime vuonna. En näköjään tänäkin vuonna. Meinasin sanoa, että kohta saa laittaa ajan, mutta... Mitä viimeinen kuinka bossi? se on. Eikö tän jälkeen lumu? Ei oo. Hyi. Joo.
Eli kohta alkaa sitten Ninja Gaiden, tai siis korjaan Shadow Warriors. Vai oliko näin? Hienoa. Se ei ole mikään. Sitten vähän samalla syö tosin tällä. Jyypeli kysyy täällä Gredeltä, että ootko nyrkin ja hellapelissä keittiössä? Kuka, sinäkö? Ei kun Gredeltä täällä kysyttiin. Niin. No vaikea sanoa, kun ei näy keittiöllä. Tässä mä näen. Eikö sillä kepillä pystynyt kannuun jalan? Pystykö? Herra jestas, täällä mies speedrunaa eikä tiedä miksi. Hei, No, onko? nyt on aika. Mä yllätyin tosta vinkistä niin paljon. Lähti aivan Mä lapaasti. muistelen, Hei, en mä aplodit. tosin pelannut 15 vuotta. Eihän tommosta oppia. Aina vaan tulee lapsuuden tatsilla. Onpa kauniita kukkia. Noin 25 14. minuuttia. Not Paljon. bad. Tai siis oon pelannut paremmin. Kerran pelasta. Kerran pelasin. Se on taas sitten sun. Ei, voin mä olla tässä chattimiehenä. Saadaan tämä Ankkaronikka 2. Jani voi selittää mitä siinä tapahtuu siinä 2514. Ninja Gaidenissa. Siinä on helppo juoni, kaikki on kaos ja darkness ja Evil ja End. Just niin.